Vividarium, Idrvikilium ja Viator. Aha, no joo, sehän se olikin. Joo, ei saatana. Laskikaanhan vielä tästä, että siinä oli niinku oikea järjestys, kun vielä piti ottaa. Se vittu menee vittu 3000. Vividarium et Vivi... Idrvikilium et Viator. Enti Cardinals leave the messenger. No lol. Okei. Okay. Hetkinen, eikö se ole diamantti? Mulla oli sen kortti ainakin, muistakseni. Taas. Siinä on diamantin kortti muuten. Mulla on melkein mitään bossikortteja. Loo, mä en nyt pelannut paljon paskaakaan. Ei saatana. No. Voisin kyllä tehdä niin, että me seivaan nopeesti. Change to other party. Oho. Eipähän tarvi hirveen kaukaa näin, ainakaan just takaisin. Sitten. Muistaakseni tässä ei muita hirveen pahoja pusleja enää sitten tuukka. Yksi oli paha, mutta... sen mä voisin vetää seuraavaksi. Se on jotenkin ollut siinä tuurissa kiinni, että... ekällä kerralla meni jonkin aikaa, toisella kerralla... saan se heti ensimmäisellä niin nopeasti, kun mä pystyn pyörittämään sen ja... kolmannella kerralla se menikin ihan... siis se ei ollut kolmas playthrough. Tähän asti, sinne asti mä en päässyt tosiaankaan, mutta... Ei, nyt mä vietin vittu englannin päälle. No, ihan sama. Katsotaan niin paha on. Se pääsee näin paljon. Mutta huomaatte nyt varmaan, että kuollaan uusi ase. Kyllä vain, sillä vain. Oh, niin siinä luki jotain muuten noista opista. Tuntuu, että... riittää vaan, kun mä tapaan tuon. Kyllä vetää tuon pois. Sieltä sen taas uudesta. Oho. Noin minipulsi kannattaa. Mä katsotin tilalta. Oh. Tää on tuntuu melkein hyvältä. No, se ei pääse koko ajan uudestaan. No ei ollut paha. Ei saatana. Elementtäkkii. Jei. Kaos, se limit breakit vois nyt tässä kohtaa ottaa. Se ei, jos... GF-tkin. No vittu, limit breakit. Mä en tota tuu tarvitsemaan oikeastaan kuin loppubossissa ja sitten siinä optionaalissa, mutta... eipä sillä muuta niin väliä. No jää juosta sinne vaan. Polkakin tuli mukavasti. Eikä se ole sitten varoittava, että nyt mä oon pyörinyt liika. En usko. Tää voihan se olla. Kyllä mä tässä jonkin verran pyörinkin. Tossa tuntuu tuo valo pois. Häiritsee. Mä tosiaan kyllä viimeksi yritin päästä tänne, mutta... mä sit luin siltä Voltturista, että missä päin se oli.
puhuttu, että se on niinku täysin toisessa suunnassa kuin toi galleria. Tässä on mitään muuta kuin... Ai dei. Joku hetkinen, se oli... Voisko se olla tuo? Kyllä se voi olla. Noniin. Ei ku... Regards Treasure key to open. Voi jumalauta. Eikä se sitten tonne ollu. Mistä helvetissä se Treasure keyn saa sitten? En muista yhtä. On täältä vielä päässyt mihinkään. Mistä se pääsee ollenkaan missään vaiheessa? Jos mennään sinne Floor Gateen, siellä oli muistakseni vielä jotain keleillä. Slovea. Nää. Niin siellä kannattaa olla yhtä. Jepki, ei ollut yhtä. Turha niitä ottaa. Ja taas muuten, että täällä oli se... Ei toi muuttunut tosta mihinkään. Yleensä ne tarkoittaa, jos niinku näet tämän paikan noita... ...vihollisia. Tää on mun ymmärtäkseni ihan täysin turha paikka. En mä muussa koskaan tehnyt nyt olla mitään. Tää tuntuu lähde... Non... Kyllä kannatti kokeilla. Tää nyt vielä varmuuden vuoksi, ettei oo mitään lisää tässä. Nonni. Missä helvetissä... ...floodgate-paikka muuten este oli? Tuolla oli se... ...tripointti. Että se oli jossain täältä sitten. Sinänsä tässä kohtaahan sillä palkalla ei ole enää mitään merkitystä. Raha on kuitenkin sen verran, että sitä riittää ihan loputtomiin melkeinpä. 300 tonnia jo. Mähän käytin sitten jo yhdessä vasta 200 000. Tullut 200 000 takas. Oho. Tänne takas pitänyt mennä. Olisin kyllä voinut... Seivata. No joo. Nyt mennään vetämään se. Onko mä muuten vetänyt tähän välissä seivi? Eli kun mä tapoin sen bossi. Noin, kiitos. Jep, tää on just tää paikka. Katsotaas. Miten nää vaikuttaa? Tässä on... Jep, tässä on tää tietty rytmi, miten tää menee. Nää kaikki pitäis saada niinku auki vissiin. Kaikkos kiinni. Hetkonen. Kaiken järjen mukaanhan se pitäis sitten olla... Oho, holy. Holy shit. Kaiken järjen mukaanhan se pitäis sitten tää näin. Ei kun tää on sama juttu. Edelleenkin me saadaan nää kaikki kiinni. Hei, näin.
tota on joku behemotin kaltainen. Huomatte sen sarvet. Muskin mulla oli behemotin korttikin. Siinä. Suomalaiset sarvet. Tää on monsteri. Oh, nyt sitten vaan katsotaan, että en missään nimessä sieltä tätä Ignolia päälle. Speedy. Voisi vaikka hiilata samalla. Squall saa ulkoon tuossa heluissa. Selli ainakin ja kyllä mä erovan ainakin hiilaa. Niin, no, niin, onhan mulla vielä niitä pottuja. No, olko Squall nyt tossa vaan? Noissa heloissa. Tuppa tsekkaus vielä nopeasti. Kaikki taitaa olla ihan okei. Recover revive ja... Juu. Mä en kyllä saa valmistettu yhtä, että mitä tuo hyökkää tai mille tuo heikko tai mitä status changea se heittää, mutta kuitenkin. Tuskin tää nyt ihan loputtoman vaikee voi olla. I am katoplemas, okei. What do you humans want? Flatten me. I can't see likes of me. Okei. Täällä oli vähän leikoja itästä. Tuossa nyt tää pelkkää tääkin. Mitä nyt tykkää tätä? Nyt hirveä sitä mitään sanoa. Mutta tunteva. Tää oli kaiken. No ei enää mä ollu. Ikävä, että toi Squirtle tehty Trimes ei saa HP:ta. Meteori voi paska. Myrvänne tulee käyttö. Jatketaan hiilaa sitten. Selviämään. Älä en oo sanoo, että se oli siinä. Niin, mitä oli nämä... Oli nämä tontit, semmonen lopetusleike. Mä nyt oon ollut behemotin näköisessä möllistä pikkusen pahempaa. Vittu, itse behemottikin varmaan pahempi kuin tuo. En ole itse varma. Ainakin Snowlion tuli aika pahoja. Jep, jos mä saveen tän pois, silleen nyt ei oo niin väliä. Tuolla on kuitenkin tuolla kaukana sitten se save pointti. Jos mä etän sen viimeisen vaan voittamatta. Resurrection ja GF nyt on ainakin kiva saada. Resurrection ja ainakin. Noin. Nyt mennään vaikka käymään täällä. Jos täällä vaikka olisi ollut jotain. No ei täällä kyllä oo. Tässä oli vasta side quest, missä saattis joku avain. Ja se oli tossa samalla muuten, että... Nyt se laske, ei laske. Mulla tossa samalla ohi meni vahingossa, että se... paikka tuolla tosiaan oli niinku se, että pitää laittaa kevyemmät ja painavammat toiseen, niin... Se oli täysin niinku joku optional side questi. Mä sitten, siitä ei puhuttu mitään, että mitä sitten tekee, mutta siis... Missinkään sitä ei ollut pakko tehdä. No mennään tänne. Tonne.